Niin, nyt on se aika, kun tehdään ruokavinkki. Tuo ei ruokavinkki, mä... Kauppakassi. Pikariisi. Altermanni alkuperäistä juustoa. Mennään tuohon. Costa Rica. Tämä leipä on tarjouksessa. €40. Maito. Tää on kokkessi otin. En oo koskaan syynyt. Minkähän makuusta? Siitä tehdään koevideo joku päivä. Jauhelihan. Tervapus. Sitten vähän roskaruokkaa. Tästäkin tehdään makuutesti. Tällä melkein kiloa ajatelkaa. 4 piirakkaa. Tätä tehdään joku päivä. Mäkin ostin jauhelihan. Ja mulla tuossa jääkaapissa on jauhelihan. Sitten tällaista. Ja tuolesta. Pitäis olla tyhjä. Ei ootko tyhjä vielä. Ja maksa makkaro. Tällaista. Näillä mennään taas jonkin aikaa. Mutta palataan aistille. Moikka!